Tänään on haastattelussa miesten edustajoukkueen päävalmentaja Jari Laine. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaanpas klassisella kysymyksellä, Jari, että miltä nyt tuntuu? No, tuntuu ihan hyvältä, että tässä rupeaa kiire hellittää jo vähän, että hyvään saumaan tauko tässä näin. Meillä ei ollut enää tulevana viikonloppuna peliä ja saa noin työhommat tehtyä ja katseet sitten tässä tulevaisuuteen. Juurikin näin, eli syyskausi takanapäin ja nyt sitten kaikkia tietenkin kiinnostaa tietää päävalmentajan mietteet menneestä puoliskosta. No, ehkä tietyllä tapaa semmoista vähän niin kuin vuoristoratamaiset, että tietyllä tapaa me vähän niin kuin, se oli semmoista selviytymistaistelua meillä tämä pelaaminen, että niin paljon tuli loukkaantumisia siinä parin kolmen kierroksen jälkeen ja sitten tuli uusi mies Remmi, eli Riki tuli meille isoon päätyyn ja sitten siitä huolimatta tuossa tuli vielä loukkaantumisia ja sitten saatiinkin Kouvolasta vähän yhteistyötä ja miehiä sieltäkin lisää, niin parhaimmillaan meitä oli se 16-17 kaveri reeneissä ja heikoimmillaan 6 kaveria ja sitten pelailtiin vaihtelevalla kokoonpanolla, vaihtelevalla yhteisellä harjoitusmäärillä, että siinä suhteessa niin voi nostaa, että ihan kiitettävä syyskausi, mutta totta kai niin kehitettävä ja parantavaa jäi aika paljonkin. Että oltiin vähän samassa vaiheessa kuin syyskuun alussa, eli joukkuetta kasataan kokoon. Kyllä, juurikin näin. Ja pystytkö nostamaan jonkun kohokohdan syyskaudesta tai mieleenpainuvan hetken? No jos ajattelee niin joukkueen tekemisen kannalta, niin kyllä Lappeenrannan voitto oli kyllä aika hyvä ja voi sanoa, että siitä nautti kyllä tosi paljon, että oltiin taas sairaana miehiä ja 8 miehellä oltiinkin yhtäkkiä pelaamassa siellä paljon sai minuutteja ne, jotka ei ollut aikaisemmin saanut ja kuinka loistavasti jätkät otti sen vastaan ja ehkä niin kuin nähtiin ensimmäistä kertaa kuitenkin vähän meillä puolustusta siitä pelissä, että versus noita aikaisempia pelejä. Tietysti harjoitteluun nähden, niin sitähän se on, mitä me ollaan harjoiteltukin, eli ei hirveästi vielä ole päässyt puolustusta tekemään. Niin se ehkä niin kuin pelinä, että se maistui niin kuin se pisteenvoitto kyllä siellä niin kuin todella paljon. Että se nyt ehkä jäi päällimmäiseksi. Kyllä. Ja käännetään katseita sitten kohti kevättä. Minkälainen joukkue sinulla on käsissäsi? No, toivottavasti saadaan uusia miehiä taas tähän, uusia vanhoja miehiä, että kyllä loukkaantuneita, pitkäaikais loukkaantuneita, niin toivottavasti saadaan vähän lisää tuossa jo alkukaudesta, tammikuun alusta ja jos asiat menee hyvin, niin tammikuun lopussakin jo rupeaa tulemaan miehiä lisää, että kyllä mä sitä odottelen, että me päästään vähän niin kuin sitä meidän omaa tekemistä tekemään ja mukavaa just kun tuli breikki nyt tähän, niin saa vähän ajatukset koota itsekin siinä ja sitten saadaan tehdä tarvittavia muutoksia nyt kun tiedetään vähän missä tässä mennään ja kenen kanssa ja niin edelleen. Kyllä, kyllä. Ja tähän liittyen, jos sun pitäisi kuvailla joukkuettasi yhdellä sanalla, niin mikä se on? No kyllä mä jotaisin tuolla jätkillekin sanoa, että kyllä me ollaan vähän niin kuin semmoinen legioona porukka tällä hetkellä, että me otetaan kaikki ne paikalle, ketä me saadaan periaatteessa. Ei ole hirveästi, tietyllä tapaa ehkä huonokin puolella, että ei ole oikein semmoista kilpailua vielä synny. Me pelataan niillä, mitä meillä on. Mutta että ei ole oikein kilpailua siitä, että hei, mä ansaitsen peliaikaa täällä. Että sitä on vähän niin kuin tulossa jokaiselle, kun tiedetään, että 8 jätkää on pelissä mukana. Ja sitten kun ollaan vähän eri taustoista ja eri yhteisillä harjoitusmäärillä, niin jotenkin tämä legioona tässä nyt kuvastaa. Kuvastakoon sitä ehkä sitten tietyllä tapaa. Viimeisenä kysymyksenä, Jari Laine, mitä toivot joulupukilta joululahjaksi? Yksityiselämässä niin pari hyvää kirjaa on luvassa, ihan tämmöistä materiaalia ja tietysti perheen kanssa saa viettää aikaa, se on aika tärkeää tällä hetkellä. Ja
Mutta että koripallollisesti, niin totta noin, kyllä mä odotan sitä hetkeä, että me saadaan niin meidän miehistö niin kasaan. Että kyllä meillä on aika hyvä joukko, mutta me ollaan annettu, turhaan jouduttu antaa tasotusta muiden, tota noin, muille joukkueille. Että ehkä semmoista pelillisesti, niin semmoista tasaisuutta sitten haetaan niin tästä eteenpäin. Kiitoksia Järiläinen ja mukavaa joulun aikaa. Kiitos samoin.